Jälleen on yksi VVN iso tapahtuma historian kirjoissa, eli Clash in Paris nähtiin Ranskassa viime sunnuntaina, ja sitä puidaan tässä äänitteessä sitten kohta läpi tarkemmin. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin vastaan yhteen kuuntelijakysymykseen, jonka lähetti Antti Sarjola Facebookissa, ja tässä kohtaa lähetän myös terveisiä Antille, että loistavia kysymyksiä, loistavaa kritiikkiä, loistavaa keskustelua tuot tuonne Facebookiin Chopinin liittyen, joten arvostan sitä ja nostan hattua. Aina luen mielenkiinnolla, mitä kirjoitat. Niin tällä kertaa kysymys koskee tätä viime jaksossa puitua aihetta, eli Nox Pro Entertainmentissa nähtyä erittäin ikävää tapausta, missä UFC-tähti, entisen UFC-tähti Rampage Jacksonin poika Roger Jackson käytännössä hakkasi toisen painijan Psycho Stoon sairaalakuntoon, melkeinpä niin kuin hengenvaaralliseen kuntoon. Ja sen verran pitää ehkä heti korjata sanoja, että ei toista painia, vaan painia, koska Roger Jackson itse ei ole mikään painija. Mutta joka tapauksessa tämä keissi oli siis tapahtunut elokuun lopulla, hirvittävä tapaus, ja siinä viime jaksossa mainitsin, että tämä promootio kuului aikaisemmin tähän VVEn ID-ohjelmaan, eli oli käytännössä tämmöinen eräänlainen VVEn kaukainen farmi, mutta sitten tämän keissin jälkeen VVE päätti lopettaa tuon yhteistyön ja poistaa tämän ID-leiman täältä promootiolta, niin Antti kysyy, mä sanoisin siinä, että se oli hyvä asia, että näin tapahtui, niin Antti kysyy, että miksi se on hyvä juttu, että VVE on irtisanonut sopimuksessa tuon ID-promootion kanssa, miten promootion olisi mielestäsi tullut toimia estääkseen pahoinpitelyn. Ihan ekana sanon, että kannattaa kuulla YouTubesta Jim Cornetten avautuminen asiasta, se kestää noin tunnin, vähän päälläkin jopa, se on Cornette on pyörittänyt kuitenkin painikoulua, niin se on niin kuin hyvää asiantuntemusta siinä, että mikä kaikki tässä meni mönkään, mutta miten promootion olisi mielestäsi tullut toimia estääkseen pahoinpitelyn, niin hyvin simppelisti tätä ei olisi koskaan pitänyt puukata tätä niin kuin kohtausta tuohon tapahtumaan. Eli promootio teki virheen siinä, että laittoi Roger Jacksonin tämmöiseen segmenttiin, koska lopputulos oli tämä, ja sitä niin kuin, ei oltu, tässä niin kuin, kaikkein tärkeintä painissa on aina se, että se on turvallista se, mitä se tehdään siellä kehässä. Ja se on promootion vastuulla ennen kaikkea, että ketä tyyppejä sinne kehään päästetään. Tietääkö ne tyypit, mitä siellä kehässä voi tehdä? Onko niitä harjoiteltu niitä asioita? Ja onko siellä jotain pahaa verta? Voiko siellä joku niin kuin, oikeasti niin kuin, suuttua ja alkaa shootera kehässä? Promootio pitää niin kuin, tietää, mitä on tapahtumassa, koska he päästään ne paineet sinne kehään, ja he ovat vastuussa siitä, että mitä niin kuin, käy painijoille. Toki siis syyllinen tähän koko hommaan on Roger Jackson, joka niin kuin, pahoinpiteli toisen ihmisen tuolla kehässä. Se on niin kuin, selvää, mutta vastuu siitä, että näin pääsi tapahtumaan, oli tällä promootiolla. Se ei ollut, kyse ei ollut siitä, että joku fani vaan hyökkäsi katsomosta yhtäkkiä niin kuin painijan kimppuun, vaan tämä painija oli osa showta, ja Psycho Stu luuli, että tässä nyt tulee tämmöinen ennalta sovittu run-in, ja tehdään tämmöinen yhteinen spotti, turvallinen spotti, mutta sen sijaan, mitä tässä kävi, niin Psycho Stu lensi niin rajusti sillä Spinebusterilla jo mattoon, että siinä niin lähti ilmeisesti taju, ja sen jälkeen useita lyöntejä päähän, niin siinä ei ollut niinku. Ja siis se, että kesti aika pitkään ennen kuin kukaan puuttui siihen pahoinpitelyyn, vaikka niinku aika nopeasti huomasi, että tässä on nyt joku pahasti pielessä, niin kesti vaikka kuinka pitkään, niin kun se saatiin irti siitä uhrista, tämä Roger Jackson. Joten siinäkin ollaan jo niinku sen kysymyksen äärellä, että miten tässä promootiossa on niinku varauduttu tämmöisiin tilanteisiin, mikä on sen promootion turvallisuusprotokolla. Ja ilmeisesti, mä en nähnyt sitä klippiä loppuun asti, mutta siinä Cornetten podcastissa sanottiin, että joku vielä selätti tämän Psycho Stoon sen jälkeen, kun se oli hakattu sinne kanveesiin tajuttomaksi, ja oli niinku ihan tukehtumisvaarassa vereen ja hampaisiin. Niin joku selätti sen, ja tuomari laski sen. Niin siis tämmöisen keissin jälkeen VVE yksinkertaisesti ei voi olla mitenkään sidoksissa tämmöiseen promootioon. Vaikka tämä nyt promootiollekin saattaa tulla vähän yllätyksenä, että näin kävi, mutta se, mitä tuo tilanne handlattiin, ja se, että tuomari laskee tuossa tilanteessa 3, että joku selättää tyypi, joka on niin kuin sairaalakunnossa,
hakattu sairaalakuntoon, niin eihän tommosen kanssa vaan niin kuin voi olla tekemisissä. Se on pakko niin kuin, ottaa pois se ID, tämmöinen leima. Ja leima tarkoittaa yleensä negatiivista asiaa, mutta tässä mielessä se olisi hyvä asia, että se olisi brändi. Niin toinen syy vielä tähän kaikkeen liittyen, minkä takia tämä on pakko, niin kuin, aivan pakko oli VVn saman tien niin irtaantua tästä, on se, että tämä promotion osaomistaja on Rikishi, joka on VVn Hall of Famer, ja joka on Jey Uson, Jimmy Uson ja Solo Sikoan isä. Eli todennäköisesti mitä tässä on käynyt, että miten tämä koko promotio on saanut edes tämän ID-leiman, on se, että no, tämä on Rikishin osa-omistama promootio, Rikishi on totta kai hyvissä väleissä VVn kanssa, niin ehkä ne on ajatellut, että Rikishi tietää, mitä hommat hoidetaan, ja antanut ehkä sen enempää miettimättä sitä asiaa tarkemmin, että minkälainen painikoulupromootio sen ID-leiman nyt saa, niin jos sitä ID-merkkiä ei otettaisi pois tämmöisen keissin jälkeen, ja vielä niin, että siellä on Rikishi osaomistajana, niin tämä näyttäisi tosi pahalta VVn kannalta silloin sen jälkeen. Eli siinä niinku, sen jälkeen kävisi, niinku, jos se olisi siis säilynyt se etuoikeutettu ID-asema, niin syyksi oltaisiin nähty ainoastaan se, että Rikishi on osaomistaja ja Rikishillä on hyvät suhteet VV:hen, jolloin tämä koko ID-ohjelma olisi menettänyt jo kivijalkansa siinä, että miten sen leiman voi saada, ihan vaan suhteilla vai sillä, että sulla on niin kuin hyvä promootio. Ja toiseksi se, että se olisi niin kuin näyttänyt VVlle vielä myöskin pahalta, että se niin kuin Jimmy Uson, Jey Uson, Solo Sikoan isän pyörittämä firma on todennäköisesti joutumassa oikeuteen lähiaikoina. Ja ei tässä ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin ottaa selkeä pesäero tähän promootioon saman tien. Ja jos vielä tuohon Antin alkuperäiseen kysymykseen, eli miten promootio olisi mielestäsi tullut toimia estääkseen pahoinpitelyn, siihen antoi hyvän vastauksen Roger Jacksonin isä Rampage Jackson, joka Ariel Helvanin haastattelussa just mainitsi, että Roger Jacksonia ei olisi koskaan pitänyt päästää kehään, koska hän ei ole painia, eikä hän tiedä, mitä siellä pitää tehdä. Joten siinä ei Roger Jackson mennyt itse kehään, niin kuin, tai siis spontaanisti, vaan tämä Knox Pro kutsui hänet, buukkasi hänet tähän segmenttiin. Ja se oli Rampage Jacksonin mukaan. Rampage Jackson totta kai yrittänyt varmaan täällä nyt vähän niin kuin saada niin kuin parempaa tuomioa pojalleensa, koska tuomio tästä tulee, joka tapauksessa pahoinpitely on nähty, niin toi jonkinnäköinen sanktio, siitä tulee aina tämmöisestä tilanteesta, niin koittaa varmasti saada paljon pienemmän vahingon pojalleensa kuin mitä on kenties tulossa. Mutta jos niinku, jo Rampage Jackson sanoo tuossa noin niinku, ihan suoraan, että Roger Jackson ei olisi pitänyt päästä sinne kehään, niin se vastuu on silloin myöskin Knox Pro-promootiolla, joka kantaa kuulla se Korrenten podcasti, mutta siis on ilmeisesti niin kuin aika amatöörimäisellä pohjalla pyöritetty ylipäätään. Niin eipä tässä jää mitään vaihtoehtoa, kun sanoa, että okei, tämä promootio ei tule kuulemaan VVE-ID-ohjelmaan tämän jälkeen. Me ei voida enää olla yhteydessä tämmöiseen promootioon, jota googletamalla tulee tämmöinen keissi esiin, ja joka niin kuin handlasi tuon tilanteen tosiaan ihan hirveästi. Et se ensimmäinen tyyppi, joka tuohon puuttu, oli kuulemma joku 17-vuotias poika. Niin kuin 17-vuotias. Alaikäinen tyyppi oli ensimmäinen, joka alkoi edes niin kuin erottamaan Roger Jacksonia Psycho Stuusta, vaikka siellä oli muitakin ihmisiä niin kuin paikalla ja kehässä. Ja sitten tosiaan joku vielä selättää Psycho Stuun, niin eihän tommosen kanssa halua niinku olla tekemisissä tämmöisen asian kanssa. Niin siinä kohtaa ainoa vaihtoehto on, jotta tällä VVE-ID-ohjelmalla on jonkinnäköinen tulevaisuus, niin on ikävä kyllä vaan katkaista kaikki siteet tähän promootioon, jolloin tämä promootio toimii myös tämmöisenä ennakkovaroituksena, älä tee näin. Miettikää, ketä puukkaatte. Miettikää ylipäätään, onko järkevää puukata jotain niin kuin täysin painin ulkopuolelle tulevaa tyyppiä painikoulun tapahtumaan. Että mitä voi olettaa, jos tämmöistä ei ole niin kuin etukäteen harjoiteltu, jos painijalla tai tällä niin kuin vieraalla ei ole painikoulutusta,
kannattaako hänen edes laittaa pistämään tai spinebusteria sinne kehään ja sen jälkeen niin lyömään. Onko niitä lyöntejä harjoiteltu etukäteen? Onko spinebusteri harjoiteltu etukäteen? Niin kuin, ilmeisesti ei, kaiken sen mukaan mitä on lukenut ja kuullut. Niin täysin niin kuin vastuuton toimintaa promootiolta. Ja se on se syy, minkä takia promootio tässä pitää heittää myös susille. Mutta joo, tämä on aika synkkä keissi, ja seurataan mielenkiinnolla, mitä tästä tapahtuu sitten Ratchet Jacksonille. Mutta en tästä ehkä enempää jauha tässä kohtaa. Laittakaa lisää kysymyksiä muuten ihan mistä tahansa aiheesta, jos tulee mieleen, vastaan mielelläni niihin kaikkiin. Ja nytkin olisi mielenkiintoisia asioita puitavana tässäkin podcastissa, muun muassa se, että AEW, PPV siirtyy USAssa HBO Maxille, ja VVE kuulemma suunnittelee PLE-tapahtumaa Kiinaan, jossain kohtaa Hongkongiin, ja kaiken näköistä uutista. AJ Lee on kenties palaamassa VVE, saattaa palata itse asiassa jo tänä iltana SmackDownissa. Mutta joo, koitetaan pitää tämä kompaktina, niin kuten on sanonut, niin mennään tuohon Clash in Parisiin, joka nähtiin tosiaan sunnuntaina Pariisissa, ja siellä oli kyllä kunnon meininki, siellä oli myös suomalaisia ihmisiä paikalla, mikä on aina mielenkiintoista kuulla tämmöisiä niin kuin, fanien kertomuksia paikan päältä. Kuulemma Ranskassa ainakin ravintolat menee aikaisin kiinni, ja oli vähän hankaluuksia päästä niin kuin areenalle, että niin kuin pitkät jonot ja muuta vastaavaa, ja sen sellaista. Mutta joka tapauksessa 30 000 ihmistä siellä oli, ainakin VV-ilmoituksen mukaan, Parisin La Défense-areenalla, ja 6 matsin kattaus saatiin tyypillisen 5 matsin sijaan. Ja itse nostan tässä nyt, niin kuin emme tässä niin kuin ehkä kronologisessa järjestyksessä niitä matseja läpi, vaan nostan muutaman puheenaiheen. Ensimmäinen on se, että John Cena vastaan Logan Paul oli aivan loistava matsi. Siis mulle tuli vähän mieleen tunnelmassaan jopa The Rock vastaan Hulk Hogan, siis niin kuin, tietysti ihan erilainen matsi niin kuin luonteeltaan, mutta se, että yleisö oli aivan pähkinöinä läpi ottelun, ja se, että John Cena ylitti itsensä jälleen kerran, melkein puolen tunnin mittainen matsi, joka mun mielestä niin kuin säväytti monella tavalla. Logan Paul oli aivan loistava jälleen kerran, ja John Cena kykeni yllättävän hyvään otteluun siihen, että on jo tosiaan iäkäs kaveri, ja otteli silloin noin 5 vuotta sitten niin kuin tosi varovaisia matseja, tosi kehnoja matseja. Esimerkiksi John Cena vastaan Austin Theory, oliko se WrestleMania 39-8, jompikumpi, niin oli aika nihkeä ottelu. Siinä kohtaa tuntui siltä, että ei Cena enää ottele hyviä matseja, mutta hyvän aika. CM Punk-ottelu Saudi-Arabiassa, sitten tuli Cody Rhodes-matsi SummerSlamissa, ja nyt sitten vielä tämä Logan Paul, joka räjäytti Punkin tuolla Pariisissa, niin tässä rupeaa jopa niin kuin vähän harmittamaan, että tämä Cenan niin kuin ura tosiaan loppuu nyt jo, että niin kuin siellä olisi vielä vaikka mitä annettavaa ehkä, ellei nyt Cena koko pajatso olisi tosiaan tyhjennät näihin viimeisiin matseihin, mutta tämä niin kuin lisäsi jopa kiinnostusta siihen tulevaan todennäköiseen Brock Lesnar-matsiin, joka on tulossa sitten WrestlePaloozassa kaiken järjen mukaan. Eli on mielenkiintoista nähdä, mihin siinä vielä kykenee. Ja Logan Paulille toivon tosiaan rakettia takalistoa ja nousua tosi korkealle mestaruuskuvioihin, koska ei näin hyvää painia ole niin kuin pitkään aikaan nähty. Siis painia, joka on näin nopeasti kehittynyt. Monesti on sen sanonut, mutta siis Logan Paul, se vaan niin kuin jatkaa kehitystä. Tässä ei ollut yhtäkään semmoista niin kuin tavallaan viraalia hetkeä. Ei tarvittanut enää semmoista ihmeen spottia, mikä niin kuin leviää TikTokista jossain YouTubessa, vaan tässä oli ihan niin kuin normaali painia, liki puoli tuntia, Logan Paulilta loistavia ilmeitä, eleitä. Siinä heittää jopa Styles Class ja muuta vastaavaa, niin tämä oli mulle aivan ehdottomasti tämän shown kohokohta. Ja se, minkälaisen energian Pariisin yleisö antoi tähän matsiin, niin ei voi muuta sanoa kuin, että loistavaa settiä. Ja myöskin niin, no joo, oikeastaan mikä muuta showssa ei ihan yhtä samalla tavalla säväyttänyt. Rusev vastaan Sheamus oli mukava hardcore-mättö, niin kuin ennustinkin. Kumpikin osaa kyllä vetää tämmöisen kunnon mähinän. Ja oli muutama ihan hieno spotti, vaikka niin kuin tässä rupesi taas vähän se tökkimään, että tässäkin nähtiin aika paljon näitä, ainakin 2 matsissa nähtiin pöytä. Main eventissä oli pöytä, tässä oli pöytä. En tiedä, mentikö jossain matsissa vielä selostuspöydästäkin läpi, mutta niin kuin taas jälleen kerran tämä VV-synti, että näitä on niin paljon näitä niin kuin hardcore-tyyliä, niin se inflaatio on vaan niin valtava, että tässäkin me nähtiin SummerSlamissa niin monta pöytää siinä TLC-matsissa, että tässäkin niin kuin
tämän good old fashioned Johnny Brookin, niin kuin, tämä olisi tuntunut paremmalta, jos tämmöisiä ei näkisi ihan joka saakeli viikko tai kuukausi, mutta siis tämmöinen niin kuin 2 Mercerin mättönä ajoi asiansa ja oli yllättävän pitkä, päälle 20-minuuttinen matsi. Ja Rusevin voitto oli hyvä päätös tietenkin, ja Rusevilla oli muuten hieno sisääntulo, tuolla pääsi pitkästä aikaa kunnon stagelle, niin oli hieno nähdä tämmöinen sisääntulo. Sen sijaan vähän niin kuin kehnompia juttuja tässä PPVssä, PLEssä, niin Roman Reigns vastaan Bronson Reed, se kesti tunnin se koko niin kuin, ottelu kokonaisuudessaan, jos ottaa postmatchi huomioon. Itse matsi kesti 22 minuuttia, mutta niin kuin sisääntulot, se postmatch, miten niin kuin pitkä tämmöinen pitkä niin kuin, kokonaisuus. Oli tylsää, niin kuin itse matsi oli aika tylsä, ja lopetus, tai se postmatch oli niin kuin vähän, no, Bron Breakerin puskut on upeita aina, mutta liian pitkä. Ja sitten sisääntulot laahaa, show etenee aika hitaasti, niin se, että yksi niin kuin, ottelu kokonaisuudessaan kahmasee tunnin, ja vielä heti shown alussa, niin se on kyllä melkoinen puurtuspiikki tähän heti niin kuin shown alkuun. Onneksi Roman Reigns lähti nyt toivottavasti pitkäksi aikaa pois tauolle sairauslomalla kayfabissä, niin tulee ehkä taas vähän freesimpänä takaisin, mutta tämä niin Reignsin nykyinen face-hahmo on mun mielestä karmivan tylsä ja puuduttava, ja kun Bronson Reedkin on tylsä, niin tämä oli aika karsi aloitus showlle. Sitten tuli tämä tag team-ottelu, joka sekin oli vähän semmoinen mitään sanomaton. Ja Becky Lynch vastaan Nikki Bella sisälsi 2 aika niin kuin rankkaa kohtaa, eli se, missä Nikki Bella hakkasi Becky Lynchin päätä selostuspöytää vastaan, se näytti niin kuin absurdilta, se oli niin huonon näköinen hetki, että en ole huonompaa nähnyt, mies muistii, ja sitten vielä Nikki Bellan botchattu hyppy siitä kulman päältä, niin, jonka Becky vielä meni myymään, niin joo, ne tästä jäi lähinnä mieleen, ja tästä jäi lähinnä mieleen myös se, että kun Nikki on aika niin kuin kehäruosteessa, eikä niin kuin alun perinkään ollut valtavan hyvä painija, niin tässä niin kuin Becky Lynch näytti taas, niin kuin, vaikka olikin nämä kehnot osuudet, niin aika hyvältä ottelijalta. Niin siis tämä niin kuin taas muistutti siitä, että mitä hyvä on Becky Lynch. Mutta itse ottelu oli tosiaan, oli mitä oli. Ja pääottelu Rollins, Punk, Uso, Knight. Siinä niin kuin sisääntulot oli herkkua, koska sen tiesi, että Parisi reagoi kyllä tulisesti sekä CM Punkin, että Jey Uson, että LA Knightin, että Seth Rollinsin sisääntuloon. Joten se oli tällaista niin kuin spektaakkelia. Mutta tässä, niin kuin, varsinkin tässä tuli tämmöinen olo, että nämä niin BVN PLEt, varsinkin tuolla niin kuin ulkomailla, ja miksei myös Amerikassakin tänä päivänä, ne on niin kuin enemmän tämmöisiä bileitä kuin painia. Ja se ei välttämättä ole edes huono asia. Että se niin kuin on tämmöinen, näistä on hyvä mieli näistä VVN PLEistä, että siellä niin kuin porukka pitää hauskaa, porukka laulaa. Se on ehkä tärkeämpää nykyään niille katsojille, että pääsee osaksi sitä niin kuin ilonpitoa, chanttäämistä, tai niin kuin semmoista, ei semmoista niin kuin smarkki-chanttäämistä, vaan semmoista niin kuin jiittaamista ja muuta vastaavaa. Pidetään hauskaa siellä showssa. Ja niin kuin lauletaan niitä sisääntulokappaleita ja reagoidaan moniin asioihin. Siis se on niin kuin, tämmöinen interaktio on niin kuin vähän erilaista kuin aikaisemmin. Että aikaisemmin oli paljon semmoista niin kuin smarkkihenkistä chanttia, että you fucked up ja you can't wrestle ja muuta vastaavaa, mikä on niin kuin hiipunut tässä vuosien myötä. Ehkä siinä kohtaa, kun monet smarkit siirtyy AEVn pariin, niin VVS tavallaan vähän niin kuin puhdistui se yleisöreaktio tämmöiseksi niin kuin enemmän ilonpidoksi. Ja mun mielestä sitä on mukava seurata. Tietysti painiromantiikkona haluaisin, että olisi myöskin semmoista, niin kuin, olisi sillä niin kuin painikulttuuriakin vaalittaisiin, eikä pelkästään tämmöistä urheiluviihdettä, mutta kyllä sittenkin aina silloin tällöin vaalitaan. Joku Gunther vastaan CM Punk viime SummerSlamissa, tai siis SummerSlamissa oli just tämmöinen matsi, mikä kultetteli sitä niin kuin painikulttuurihermoa oikein hyvin. Sitten taas tämmöinen Rollins, Punk, Uso, Knight nelinottelu oli enemmän tämmöinen hauskanpitospektaakkeli, niin no mikä siinä, tää on niin kuin nykyaikaa, niin kyllä näitäkin ihan mielellään kattelee. Yleisö ainakin on kuuma, ja no, tässä oli nelinottelun tutut ongelmat, ja vähän semmoista niin kuin spottitykittelytä loppupeleissä sitten oli. Mutta lopussa saatiin ihan hyvää tarinankerrontaa, missä Seth Rollins huutaa, kuinka hän vihaa CM Punkin tyhmää perhettä, ja Becky Lynch tulee ja iskee Punkia kulkusille, ja Rollins voittaa. Ja näin saadaan sitten WrestlePaloozaan todennäköisesti se Seth Rollins ja Becky Lynch vastaan CM Punk ja AJ Lee, eli CM Punkin vaimo, joka otteli VVS:ssä vielä 10 vuotta sitten viimeksi. Niin tarinankerronta tässäkin loppupeleissä toimi. Joku piti lopetusta vähän tylsänä, mutta ei joka PLE tarvikaan päättyä minkään ihan valtavaan shokkiin. Tämäkään ei ollut kuitenkaan
muuta kuin väli PLE, vaikka tämä nyt olikin isolla areenalla. Niin siinä mielessä mun mielestä oli ihan hyvä lopetus tälle PLElle. Ja tykkään tästä Becky Lynchin ja Seth Rollinsin heel-duosta, jota on kyllä odottanutkin pitkään. Siis Becky Lynch toimii todella hyvin nyt tämmöisenä ärsyttävänä Seth Rollinsia kehuvana heelinä, ja Seth Rollins taas toimii erittäin hyvin tämän, niin kuin, tässä omassa roolissaan. Niin toi Rawssa oli mun mielestä aivan loistava se Becky Lynchin promo CM Punkille. Et siinä niin Becky Lynch leimahti sellaisiin liekkeihin, mitä en ole nähnyt sitten sen jälkeen, kun hänestä tuli The Man. Oliko se vuosi 2018? Niin, joo, tää lupaa kyllä hyvää. Ja sitten kun vastustajana on CM Punk, joka on maailman parhaimpia promottajia, niin tästä voi tulla ihan mielenkiintoinen feudi, joka todennäköisesti kulminoituu vasta WrestleManiassa, jossa CM Punk sitten varmaan voittaa Seth Rollinsin mestaruuden. Missä kohtaa saadaan Gunther takaisin kuvioihin? Sitä en tiedä, sekin on mielenkiintoista. Ja SmackDownin puolella taas viritellään Cody Rhodes vastaan Drew McIntyre-feudia, joka on myöskin hyvä, niin tässä kyllä niin päämestaruuskuviot on hyvällä tolalla. Ainoastaan niin naisten paini tässä PL:ssä jäi nyt vähän katveeseen. Olisi ollut, siis se lähti pois kortista se maailmanmestaruusmatsi, missä piti olla Stephanie McGuire vastaan Naomi, mutta Naomi on raskaana ja vyö on nyt ilman omistajaa, ja Stephanin matsi siirtyy Wrestlepaloozaan, jossa hän kostaa sitten Io Skyn, josta varmaan tulee aika kova koitos. Mutta taas Tiffany Strattonikin olisi mieluusti nähnyt tässä puolustamassa naisten mestaruutta. Sitä ei nyt saatu myöskään tähän kortille, niin hieman ikävä, kun tämä naisten Intercontinental mestaruusmatsi Becky Lynch vastaan Nikki Bella oli tosiaan taas vähän kehnompi koitos, niin tonne olisi Tiffany matsi varsinkin mulle maistunut erittäin hyvin, koska Tiffany on mun mielestä kiinnostavimpia naispainoja tällä hetkellä Rhea Ripleyn ohella. Mutta joo, tämmöinen oli Clash in Paris. 1 huippumatsi, 3 kehnoa matsia, 2 OK-matsia. Tunnelma oli kuitenkin sen verran hyvä, että kehnoimmatkin osuudet tuntuivat silti ihan viihdyttäviltä. Ja näillä sitten mennään kohti Wrestlepaloozaa, josta on tulossa varmaan aika kova koitos. Siellä on muun muassa luvattu siis Cody Rhodes, tai siis ei luvattu, vaan huhuiltu Cody Rhodes vastaan Drew McIntyre. Sitten tosiaan siinä vastaan Lesnar, varmaankin CM Punk, AJ Lee vastaan Seth Rollins, Becky Lynch. Sitten siellä on Stephanie McGuire vastaan Io Sky. Varmaan tulee myös Bron Breakker ja Bronson Reed vastaan Jay ja Jimmy Uso. Tämmöinen kortti on kyllä kovan luokan kortti, ja niin pitää ollakin, koska tämä on ensimmäinen kerta, kun VVEn PLE on ESPN:llä, ja sehän maksaa USAssa muistaakseni $30 kuukausi, joten se vaatii vähän pätäkkää, tavallaan vähän enemmän pätäkkää kuin normaalisti, tai aiemmin, jos aikoo tämmöistä ESPN:ää sitten USAssa tilata, niin ehkä se tarkoittaa sitä, että VVEnkin on pakko vähän näihin PLEihin satsata tavallista enemmän, mikä on meille kaikille hyvä asia, ehdottomasti. Ja tässä muuten kävi myös niin, että kun samana päivänä on AEWn All Out-maksulähetys, niin sitä aikaistettiin niin, että se alkaa kello 3 päivällä USAn aikaa, ja tämä alkaa sitten muistaakseni 8 tämä Wrestlepalooza, eli ne ei mene päällekkäin enää. Aikaisemminhan ne oli menossa päällekkäin, eli AEW ensiksi ilmoitti, että he järjestää All Out-maksulähetyksen tuona lauantai-iltana, ja sitten WWE myöhemmin ilmoitti, että WWE järjestää Wrestlepaloozan samana iltana, eli WWE tuli niin kuin poistamaan AEWltä maksavia asiakkaita, ja nyt AEW aloittaakin PPVn täysin poikkeuksellisesti jo kello 15 sikäläistä aikaa, niin mielenkiintoista. Ei vieläkään saatu sitä tilannetta, missä niin olisi saman aikaan päällekkäin VV, PLE ja AEW, PPV, mutta ehkä jonain päivänä. Mutta näihin sanoihin päättyy tämä Showpainin radio. Pistäkää kysymyksiä eetteriin, palataan viikon päästä asiaan ja se on moro.